Tämän emakon pitäisi porsia 18.7. Siis vajaan kuukauden kuluttua ja me näemme kaikki, että eläin on kantava. Oli 91 000 vanhassa rassa, jos jotakin kiinnostaa tuo. Oli 920, hintaa tällä kertaa 920 markkaa. 920, ensimmäinen, toinen kerta menee summa 930. 930, pikkusen oli edellistä parempi. 930, hintaan enemmän tarjoavalle annetaan. Kuulkaapas, kyllä hyvää kelpaa huutaa, vaikkei sitä saiskaan. Oli hinta 940 tällä erää. 50. 950 markkaa, 95 000 vanhassa rahassa. 950 nykymarkkaa, ensimmäinen, toinen kerta menee summaan tähän 950. Pikkusen vielä pojat, eikö niin? Ollaan siellä alavirressä hiukan. Oli 950, viimeinen tarjous tuossa ja menee sinne 950. Oliko asiaa pikkusen vielä? 950, pitäisi olla vähän lisää, kun tavara on hyvä. Oli 950 markkaa, ensimmäinen, toinen kerta, toinen ja kolmas kerta, menee summaan 950 markkaa. Halvalla menee, jos tällä hintaa menee tuo. Oli menoa 950. Kaikki tietää, on menoa 950. On tuossa piekkoin tämän hyvän emakon omistaja. On menoa 950 menee.